Terveiset Emäsalosta ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on sunnuntai, kello on vähän yli 5 ja me tultiin illaksi koko laumani nautiskelee Emäsalon aurinkoisesta kelistä ja ajattelin ottaa teidät messiin. Seikkaillaan ja istuskellaan täällä ja varmaan vähän grillaillaan ja sen sellaista, niin katsotaan mitä tää ilta tuo tullessa. Tää on sellainen paikka täällä siis Emäsalon kärjessä, missä me käydään tosi usein. Ja siis ihan harrastamassa tätä samaa, joko vaan istuskelemassa tai sit vähän kahvittelemassa tai grillaamassa tai milloin mitäkin. Täällä on useampi tulipaikka, pari vessaa, löytyy halkoja. Mitä nyt tämmöisestä retkeilypaikasta yleensäkään löytyy? Katsotaan, mennään tsiigailemaan niitä tossa vähän myöhemmin, kun täältä toi isompi ihmismassa häippäsee muihin rientoihin. Odotellaan sen aikaa täällä luonnon rauhassa. Kello on 7, nyt täältä alkaa pikkasen väki väheneen, niin me hyökättiin tähän yhdelle notskipaikalle ja duunaillaan tohon tulet ja viritellään vähän iltapalaa. Olemme joskus tylsempiäkin sunnuntai-iltoja viettänyt. On tää kyllä. Tää on nätti. Tulkaa ihmiset luontoon. Mut kun tuutte, niin kunnioittakaa sitä. Älkää rikkoko paikkoja, viekää roskat mennessä ja kyllä te tiedätte. Yes. Täällä on taas aurinkoisen päivän jäljiltä niin jengi jättänyt roskiin siis aivan älyttömästi. Siis todella törkeetä. En arvosta.
Ai ai, se on kuulkaa. Bon appetit ja merinäköalassa. Kyllä kelpaa. Oikein hyvä sunnuntai-iltapala. Todella jees. Tää on kuuma. Nyt se kaatuu. Tää on pilalla. Kello lähenee 8:30, joten meidän aika sanoo heipat Emäsalolle ja lähtee pikkuhiljaa kömpiin autolle ja kotiin päin. Huomenna on kuitenkin työpäivä. Kiva, jos jaksoit retkeillä meidän seurassa. Jälleen kerran, pistä peukaloa ylös, jos tykkäsit. Jätä jotain kommenttia, jos jää kysyttävää mieleen. Ja jos haluat nähdä tämän tyyppistä matskua jatkossakin, niin pistä nyt ihmeessä kanavaakin tilaukseen. Jes, me nähdään kuulkaa taas seuraavalla kerralla. Se on moro!